Spinnava julkisti tänä aamuna hawks ja täällä haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Tuomas Ojala. Tervetuloa. Tuomas. Terve, terve. Tota, te olette vielä varhaisen vaiheen kehitysyhtiö ja nuo, niin kuin numerot on aina sivuosassa tässä raportissa. Lähdetään käymään tuota, vartaali uutisvirtaa oikeastaan läpi ja mitä, ja mitä siellä niin ns alla, alla, tapahtui. Niin jos aloittaa tästä Susanon sopimuksesta, siellä oli tiettyjä asioita, mitkä teidän pitää saada valmiiksi ennen niin kuin se Hanke voi edetä seuraavaan vaiheeseen, niin miten etenitte näiden ää, toimien kanssa ja saitteko jotain asioita jo valmiiksi? Joo, hyvä kysymys ja sehän on meille todella tärkeä asiakas ja kumppani ja, ja tota on, on prioriteettina eli ollaan käytetty siihen paljon aikaa ja resursseja ja silloin kun me sovittiin tämä ais maaliskuussa tästä projektista, niin silloinhan asetettiin tavoitteeksi, että siirrytään tähän pre-engineering-vaiheeseen eli esisuunnitteluvaiheeseen tämän, tämän vuoden puolella ja ja sehän laukaisee silloin jo sitten tavallaan tämän niin projektin kaupalliset puolet myös. Ja, ja siinä tota, meillä oli kolme tavoiteosa-aluetta. Meillä oli kuidun laadun validointi, teknologian lopulliset validoinnit ja, ja, myös sitten ihan kaupallisten asioiden viimeiset sopimukset. Ja, ja siinä ollaan, ollaan tota, edetty kaikilla osa-alueilla erittäin hyvin, mutta se mikä tänäänkin korostettiin tässä, julkistuksessa on se, että siis kuidun on nyt päästy sille tasolle, missä pitää olla tässä vähän ennen kesää ja kesän aikana tuotettu sitä hyvin. Ja, ja nyt seuraava steppi on se, että saadaan sitten viimeiset validoinnit ja hyväksynnät sitten ihan arvoketjupartnerilta näiltä langantekijöiltä ja muilta. Ja se on meille tärkeää, koska tässähän tavoitellaan semmoista bisnestä ja kuitua, mikä, mikä ui sinne arvoketjun ilman mitään, mitään lisäjärjestelyitä tai tukea, koska sehän, Sehän on sen business kaiken A ja O, että se ei vaadi sieltä, sieltä niin kuin tekstiilipäästä mitään muutoksia tai lisäinvestointeja. Totta kai no, loppuvuodesta sitten aloitan laajaa ja uutisia, kun hanke etenee. Sitten teitte tuossa aiessopimuksen H2-puolella ja Ekkon kanssa tuosta Respinin jatkoaskelista liittyen. Siinä tosiaan. Vähän samantyyppinen tilanne, että tiettyjä kysymyksiä pitää ratkaista ennen kuin voidaan sitten päättää skaalaamisesta ja kaupallistamisesta. Niin mitä ne kysymykset ovat? Joo, no ensinnäkin se on tärkeää korostaa siinä EKKO-ajasopimuksessa tota, sitä, että sehän ensinnäkin vahvistaa meidän asemaa siinä, että me ollaan teknologiatoimittaja ja se on niin kuin sovittu ja meidän rooli on sovittu siinä, että se on, se on tärkeää. Ja toinen on se, että nyt me molemmat osapuolet uskotaan niin paljon siihen, että me ollaan laitettu selvä, Äh, niin määräaika, mihin mennessä se halutaan päättää. Ja sanoisin, että siinä on kolme asiaa, mihin keskitytään nyt. Et yksi on se, että tehdään ihan, ihan niin kuin kaupallinen go-to-market-plani, että niin millä markkinoille tähdätään, millä tavalla, mitkä tuotteet, että et se on selvää, kun tehdään se skaalauspäätös. Ja toinen on se, että päätetään, että mil, millä skaalausmetodilla sitä tehdään. Et siinä on niin kuin vaihtoehtoja, äh, niin kuin mi, mitä rakennetaan, minne rakennetaan, millaisella järjestelyllä ja millä teknologialla. Ja se niin kuin halutaan saada päätettyä myös. Ja sitten tietenkin, niin, kun, niin kun Ben muistutti myös tuossa tulosjulkkarissa, niin tämä kenkien lanseeraus on tietenkin iso, iso, steppi siinä myös, että näytetään, että se toimii, saadaan tehty ihan kaupallisen koon lanseeraus, ja sitä kautta varmistetaan, että ollaan, ollaan täysin valmiina sitten aikana. Selvä. Tota, tuolla puuraaka näyttää siltä, että etenette mallilla, että ensin tulee pilottitehdas, sitten ehkä tämmöinen niin esittely, teollisen mittakaavan tehdä se sitten kolmantena vasta se oikea niin kuin teollisen mittakaavan laitos, joka tuo sille asiakkaalle sitten ihan merkittävää liikevaihtoa, niin onko relevanttia odottaa, että Westpilin suhteen kaava on suurin piirtein sama vai? Erilainen. Joo, kyllä mä sanoisin, että me niin kuin kaikessa muussa teknologiamyynnissä tehdään paljon nopeampaan kehityskaaraan, tässä on ihan yksinkertaisesti syy, että Susanon kanssa on yhdessä kehitetty tätä teknologiaa lähtien siitä, siitä MFCn tekemisestä siihen, että miten tätä kuitua tehdään, ja, ja me ollaan varmaan puhuttu tästä aikaisemmin myös, että, että ne opit, mitä tulee tästä puupohjaisesta, niin ne on täysin siirrettävissä näihin muihin. Eli kun me lähdetään muiden, muiden raaka-ainepohjien kanssa tekemään, niin teknologia on valmis, eli se validointi siitä raaka-aineesta kuiduksi on, on paljon paljon selvempää, ja myös sitten meillä on myös, niin kuin loppuasiakkaiden kanssa olemassa olevia suhteita, jonka kanssa voidaan sitten validoida sitä lopputuotetta. Eli näkisin, että ei ole, ei ole ihan yhtä pitkää aikaa näissä tulevissa teknologiamyynneissä kuin mitä Susannon kanssa on ollut, jos katsoo alusta tähän pisteeseen. Tota, onko muita vaihtoehtoja kuin, että Ekko investoi niihin tuotantolaitoksi? Te ette niihin investoi, mutta... No me ollaan, sanotaan tässä vaiheessa meidän, meidän tota, sitoumus on se, että me ei muuteta meidän strategiaa siinä mielessä, että meidän ei tarvitse kerätä lisärahoitusta toteuttaakseen meidän strategiaa. Muuten me jättäisin sen semmoisen, että me kommentoidaan sitten tarkemmin siinä vaiheessa, kun kuin ollaan Ekon kanssa sovittu. No, selvä, odotamme sitten sitä. Tota, kolmas raaka-aine ainakin omissa papereissa, mikä on voinut olla teille, tai voi olla merkittävä, niin on kierrätystekstiilit. Miten etenitte niiden, niiden kanssa tuossa H1 aikana sekä niin kuin teknologiakehityksessä että neuvottelussa kumppaneiden kanssa? Joo, tekstiilipuolella niin, tää tekstiilikierrätyspuolella ää, on, on tota, tietenkin viime vuonna jo puhuttu tästä Renew Cellin yhteistyöstä ja, ja sitten siinä Heillä tuli valitettavasti konkurssi ja nyt uusi omistaja, mutta teknisesti kun sitä ajattelee, niin loppuvuodesta tehtiin jotain testejä H1 aikana on validoitu, että se toimii. Ja, ja nyt seuraava askel siinä on, että me löydetään oikea partneri, jonka kanssa sitä voi skaalata. Meillä on todella paljon kiinnostusta meidän asiakkailta ja meidän pitää vaan saada löydettyä juuri se oikea partneri sille raaka-aineelle. Tietenkin siinä, niin kuin puhuttiin tuossa vähän aikaisemmin tänä aamuna, niin erittäin mielenkiinnolla katsotaan, mitä, mitä tota, tekee ja millä tavalla ja miten nopeasti he sen liiketoimintansa skaalaa. Siinä on erittäin hyvä matchi. Selvä. No, Tuossa h puolella tuli toinen merkittävä uutinen, eli teitte Valmetin kanssa yksin oikeussopimuksen noista laite- äh, toimituksista teidän teknologiaan liittyen. Avaatko vähän syitä, että miksi yksin oikeussopimus ja miksi juuri Valmet on teille, teille paras kumppani? Joo, no lähdetään siitä, että miksi Valmet, ja siinä on, on muutama asia. Ensimmäinen, mikä ei ole kyllä pääsyy, on se, että heidän kanssaan on toki tehty paljon, eli he ymmärtää meidän teknologian, ymmärtää, mitkä asiat pitää saada aikaan, jotta, jotta tota, päästään tavoitteisiin. Toinen on se, että heillä on jo vahvat suhteet monen meidän asiakkaan kanssa, ja he, heillä on tavallaan kyky auttaa meitä skaalaamaan liiketoimintaa. Mutta heillä on myös ihan teknologiset vahvuudet ja sen takia me päädyttiin heidän kanssa tekemään sitä. Ja hyvin vahva strateginen intressi tähän tekemiseen. Ja, ja ollaan niinku sitä kautta innoissa, että ollaan saatu heidät tähän, tähän vahvemmin mukaan. Ja toki tämä niinku sopimuksen ää, sisältö ja yksinoikeudet, niin siis tämähän kaikki kertoo siitä, että tässä halutaan sitoutua ja laittaa resursseja oikeasti peliin. Ja silloinhan kaikilla pitää olla myös mahdollisuus hyötyä siitä sitten tulevaisuudessa. Myös se on se varmaan kaikille selvää. Totta kai. Tata, no se sopimus sisältää myös yksinoikeusmaksuja. Uh, voitko avata yhtä, että minkä niin kun mittakaava liikevaihtovirtaa te näistä odotatte niin vaikkapa tässä strategiakauden aikana? No me ollaan, me ollaan tota, päätty, että me ei niin avata niitä tarkkoja summia. Että mä sanoisin sen, mitä Ben myös aamulla sanoi, että se ei vaikuta tänä vuonna. Uh, ensi vuonna sillä tulee sitten vaikutuksia, kun teknologian myyntitulot alkaa tulemaan, niin ajatuksellisesti ne on sovittu, että ne tulee yhdessä sitten sen toimituksen kanssa. Selvä. No, tota, sitten teillä oli myöskin useita tuotelanseerauksia eri brändien kanssa. Miten brändiyhteistyö edistyi tuossa H1 aikana? Joo, ne oli, ne oli hyviä lanseerauksia ja, ja, toki ne näyttää, että niin peruskuitu perus toimii ja, ja tota, sille löytyy oikeita käyttötarkoituksia, oikeita, sovelluksia ja, ja siitä ollaan niin kuin, tosi tyytyväisiä. Ja tietenkin siitä, että saadaan palautetta. Sehän on niin kuin, todella tärkeää, että opitaan niistä ja pystytään muokkaamaan kuitua. Sanoisin, että nyt sit se fokus tässä on nyt se, että luodaan pidemmän aikavälin yhteistyömalleja brändien kanssa, että kenen kanssa ja, ja millä tuotteilla skaalataan sitten isompiin lukuihin sitten tulevaisuudessa. Ja tietenkin siitä, sit, kun niissä edetään, niin sinun, niistä myös kerrotaan. Niin. Totta kai. No mennään sitten ihan lopuksi tuohon niin H1 numeroihin. Tällä liikevaihto laski tietenkin, kun ei ollut yhtään teknologiaprojektia käynnissä, mutta tappio ja kassan poltto myöskin, myöskin hidastui. Niin miten kommentoit numeroita ja oliko niissä mitään hyllättävää suhteessa teidän odotuksiin? Joo, nämä oli siis just niitä asioita tietenkin, mitä me haluttiin saada aikaiseksi eh, siis tämän kustannustason ja kassan suhteen, eli ollaan erittäin tyytyväisiä siinä, että nyt jo vaikka toimenpiteiden vaikutus näkyy kunnolla vasta ensi vuoden alussa, niin on nähty muutos. Ja tietenkin tulojen, äh, siis liikevaihdon äh, muuttuminen on juuri kuten, kuten on, on sanottu, että se on, että se muodostuu teknologiamyynnistä. Ja ensimmäisellä puoliskolla ei ole ollut mitään merkittäviä projekteja, joissa sitä olisi ollut, ja se selittää sen. Ja, ja <coughs> ollaan ihan samalla, samalla suunnitelmalla ja samalla polulla sitten sen liikevaihdon suhteen kuin mitä meidän strategialanseerauksessa sanottiin. Ja tietenkin ne toimenpiteet, mitkä on vaikuttanut tähän kassavirtaan ja, ja kustannustasoon, oli niitä kustannussäästöohjelmia ja organisaation muutos. Ja ne on nyt hyvin paketissa, että niissä on suurin osa toimenpiteistä tehty, ja sitten niin kuin, niin kuin mainittiin aamulla, niin vaikutus sitten alkuvuodesta on, on täysmittainen. Ja tuolla investointipuolella investoitte suurin piirtein 3,5 miljoonaa tuossa hoikkaisella, mistä valtaosa on Woodspiniin, ja Woodspiniin tulee vielä semmoinen karkeasti 3 miljoonaa euroa investointi vielä, mistä olette kertonut tuohon tammikuun 2025 Viisi mennessä. Miten pitkään Woodspin pärjää näillä rahoilla ja pääomaruiskeilla ja tota, näettekö, että joudutte niin lisää pääomittamaan yhtiötä myöskin lähiaikoina? Niin siis Woodspinillähän on, tulee olemaan tärkeä rooli tässä yhteistyössä. Ben mainitsi aamulla tässä kyselytunnella siitä, että Woodspinin niin yksi tavoitteista tulee olemaan tietenkin se, että voidaan tuottaa kuitua pitkällä aika, tai keskipitkällä aikavälillä, kun, jos, kun tekee seuraava tehtaa, niin, niin, siinä tavallaan menee kuitenkin muutama vuosi kuin ennen kuin se pyörii, ja me halutaan varmistaa, että meidän kuitua on isommissa määrissä saatavilla, voidaan tehdä näitä brändiyhteistyötöitä. Sehän on tärkeää, että, että he pystyvät myös kokeilemaan eri juttuja. Eli kyllä niin kuin Woodspini on, on silloin tärkeä rooli siinä ja se, että millä tavalla me pääomitetaan sitä JV-soppareiden tai JV-partnereiden välillä, ja siitä sitten kerrotaan sitten, kun edetään. Mutta siinä on niin kuin molemmilla puolilla sitoutuminen, että se on tärkeä se Woodspinin rooli. Kiitoksia haastattelusta Tuomas. Kiitos erittäin paljon. Kiva olla täällä taas.